Moro, ja nyt me ollaan tekemässä sellainen haaste, jota ei olisi vielä Suomessa ollenkaan tehty. Niin, ja kuumottaa vähän. Ja me pidetään nyt täällä huoneessa valot ja muut nukkuu tuolla. Ja me kuvataan sen takia täällä pesuhuoneessa nyt, koska muut nukkuu, niin halutaan herättää niitä. Ja sitten tää pitää siis tehdä yöllä. Joo, ja sitten kun tää haaste tehdään, niin pitää kaikki täällä huoneessa olevat nämä ikkunat, niin pitää silleen laittaa kiinni, ettei niistä tule valoja. Pimeä ja kaikki valot sammuttaa. Niin, et saa olla ihan vähän valoa, vaan niin, me pidetään niitä joku kännykän. Elikkä tää haaste toimii silleen, että meillä on 3 mukia ja jotain kuppia tai lasia. No, ehkä lasia, koska niitä näkee läpi. Mutta siis 3 semmoista mukia väärinpäin. Sitten niin sisällä ei ole siis mitään. Sitten laitetaan ne pöydälle. Sitten niinku pyöritään 5 kertaa, vaihdetaan kaikkien paikkaa. Sitten odotetaan vaikka 10 sekkaisin silleen hiljaa. Tai 5 tai 10 se on sama, mutta kuitenkin onkin aika hiljaa. Sitten niihin mukeihin on saattanut ilmestyä semmoinen lappu. Tai pitäisi ilmestyä. Niin saattaa ilmestyä, jos se haaste toimii. Ja jos se toimii, niin siinä lapussa sit lukee niinku joku viesti siltä hengeltä tai siltä, mikä sen tuli. Joo, eli sitten niinku johonkin niistä mukeista pitäisi ilmestyä semmoinen lappu, viesti siltä, tai semmoinen viesti, missä lukee jotain. Ja, eli tämä siis pitää tehdä yöllä niinku keskiyön jälkeen, 12 jälkeen. Kello 12 kohta. Joo, eli kello on nyt 23.55, jos näkyy. Ja mua puhuttaa ainakin ihan sairaana. Okei, mutta siis kukaan ei ole tehnyt enääkään Suomessa. Niin. Mutta mennään nyt hakemaan kaikkea. Joo. Joo, kello on nyt 7:12, että me voidaan nyt aloittaa tämä haaste, että aloitetaan, että ensimmäinen pitää nyt sammuttaa kaikki valot. Joo, eli me otettiin tämmönen kori tuohon meidän pöydässä, koska meillä on semmosia pieniä pöytiä ja meidän pitää tehdä täällä pesuhuoneesta, koska edelleenkin muut nukkuu. Mm. Ja tämmöset samanlaiset mukit, eikä ole mitään sisällä. Tämmöisiä pöytä. Mutta nyt aluksi, ennen kuin me voidaan ottaa tämä haaste kokonaan, meidän pitää sammuttaa nyt kaikki valot. Joo, kaikki valot huone pimeäksi. Okei. No niin, nyt ei varmaan näe kauheasti, mutta mä laitan taskulampun päälle. Ja nyt kuuma varmaan luulisi, että näkyisi. Joo, nyt näkyy ihan hyvin. Joo, ja nyt kuulostaa. Nyt kuulostaa, eikö niin? Nyt kuulostaa. Elikkä siis tän haaste, minkä oli makkap, eli muki, kuppi, haaste. Ja mä en ole varmaan, että se olisi oikein, mutta siis... Meillä on nähty tätä oikeasti melkein kellään aikaisemmin. Niin, siis tää Suomessa ei ole tehty kukaan muu kuin me nyt eka. Ja siis tän ideana on, että näitä se pyöritään tälleen ja sitten 5 kertaa. Pitää vaihtaa paikkaa kaikki. Niinku... Ja sitten otetaan hiljaa niinku joku 5 sekkaa, silleen ollaan ihan hiljaa. Niin, sitten nostetaan niinku joku muki. Jos tää haaste onnistuu, niin siellä pitäisi olla joku lappu tai tämmönen, johon on niinku, sinne on siis ilmestynyt joku lappu. Ja siinä niin lukee sit siltä viesti. Nyt kuumottaa. Ei raata. Okei, tehdään silleen yksi siirto kerrallaan. Okay. Nyt me tehdään tää. Ja siis... kello on 10:12. Joo. Ja me ei mitenkään haluta feikata tätä, koska... Se on ihan juntti ja jos mitään hienoa. Mut no niin, aloitetaan. Yksi siirto. Kaksi. Kolme. Enää kaksi. Enää kaksi siirtoa. Kaksi siirtoa jäljellä. Neljä. Enää yksi siirto. Niin sitten olisi pitäisi olla yksi siirto. Yksi kuumattaa. Ja nyt hiljaa, 5 sekkaa, 5-10. No niin, mä nyt yhteen nyt.
No niin, nyt pitäisi näissä jossain olla lappu. Okei, otetaan eka tänään. Katsotaan eka. Ei ollut. Ei ollut mitään. Hei toinen. Ei tää voi oikeesti toimia. No ei voikaan. Mitä järkeä se olisi? No ei voi olla pikassa. Ei voi. Ei voi olla pikassa. Okei, no niin. Mä oon silkannut. Saman aikaan. Jos ei ole lappu, odotetaan. Mä en vielä vahti sen. Mä oon silkannut, että tää toimii. Tää ei voi toimia. Niin. No. Mitä? Ok, me otettiin nyt kamera tähän, että näette tekin, mitä siinä lukee. Ja kuumottaa. Nyt kuumottaa hän järkyttää. Kyllä, hiljaa ja avaa. Okei. Okay. Oikeasti. Otetaan tää käteen. Me avataan nyt. Ei raata. Niin mä laitan tän tälleen nyt. Näkyykö hän täällä jostain tullut? Jotenkin näkyy. Okei. Avaa sitä. Ota se lamppu. Mä voin pitää sen. Okei, pidä se lamppu. Mä pidän, no niin. Nyt me avataan tuon lappu. Kuumottaan sikana, jos siinä lukee jotain pahaa. Ihan järkyttävästi kuumottaa. Tässä ei ainakaan lue mitään, tämä toinen puoli. Jos sielläkään ei lue, niin sun on. Niin. Mitä hän lukee? Häh? Pitä! Pitä! Mennään, mitä siinä lukee? Mitä siinä lukee? Näytä vähän. Tarkina. Mennään, tarkinnassa. Mitä raatoa? No niin, ja nytten. Meillä on yhtään, mä nyt annan kuvaa, mutta meillä on yhtään niitä koskenut tuohon lappuun. Ja me ei ole tietysti lähteä mihinkään, koska niin, jos kuuluu jotain ääniä. Vähän. Ja tää on hullu. Siis, miten voi tulla joku lappu, missä lukee meille jotain, joku viesti, niin kuin tulee vaan. Niin, mitä rahaa? Mut, pitäisikö lähteä? En mä tiedä, viitti. No niin, mutta en mä tiedä, viittiinkö tähänkään jäädä. Tässä se lappu tuli. Ehkä me mennään. Siis pitää kuumottavaa. Me ei tiedä, pitäis me oikein lähteä täältä. Että... Ja niinku... Mut kyllä mä kohta lähden varmaan, koska... Menty ihan sikapitkään sitä hirviä vai mikä se on, joku jätkä tai joku. Niin, en yhtä tiedä mikä se on. Se on hullu, se vaan johtaa ja minä sikakovaa niinku. Te ette voi uskoa, me ei pystytty kuvaa, koska tässä ei ollut oikein tila. Mitä? Ei voi! Ei raatu! Ei, siinä se on taas. Ei oo todellista. Mennään taas pakoon. Mennään, lähetäänkö? Kovaa. Siis tähän sikanopee.